Hyvin tulevat Adrian Jörgen sekä Manu Mäenpää. Hyvin tulevat myös Julius Lehto. Hyvin tulee Katteri Loukio. Virkilä, radalta 2. Alexander Jörgen ja Tomi Simon tulevat hyvin. Jörgen ja Lehtoon sitten. Alexander Jörgen ensimmäisenä ensimmäisenä aikalle sitten Julius Lehtoon. Jörgen vastaan Lehto, Jörgen viimeinen aika ja hän on voittajana maalissa sitten Lehto.